Tuo lauantai kello about 6:20. Mä en tiedä, oliko tää yhtään hyvä idea nyt ruveta tekemään jotakin videoa. Mut katsotaan mitä tästä tulee. Moi! Joo. Kello on 6:20. Mun pitää lähteä ihan just. Mun pitää ottaa jotain evästä töihin. Me tehtiin eilen pizzaa, niin mä säästelin siitä yhden palan evääksi. Mutta mä söin sen sitten iltapalaksi, sen viimeisen palan, koska se oli niin hyvää. Niin ei auta kun ottaa näitä rahkaa töihin. Huomenta. Joo, siinä on mun lounas. Sitten kahvia. Go. Joo. Nyt töihin. Kello on 10. Mulla on lounastauko. Menen syömään rahkani ja ananaani. Raportti päättynyt. Matkalla kotiin. Kello on ehkä jotain 2. En mä tiedä, puoli kolme. Ihan sairas nälkä. Ja väsyttää. Jos nukkuu eka päikkärit ja
Mennään sit ruokakauppaan. Moikka! Nyt on kello melkein 8 illalla. Tämä oli vähän failure tässä iltapäivän osalla tämä, mutta mä nukuin päikkärit, Sitten mä kävin ruokakaupassa. Ostin ihan helvetisti kaikkea satunnaista ruokaa, ehkä niinku 3 eri. Saisinko mä tän niinku jotenkin tähän? Kokeillaan. Ehkä niinku 3 eri ruokaan, eikö tähän? Niinku random ainesosia. Nauhoittaako se? Nauhoittaa. Joo. Ja sit mä vähän perkäsin, että ostinko mä niinku mihinkään ruokaan kaikkia, vai ostinko mä niinku kaikkiin ruokiin. Mä otan tämän uudestaan tämän insertin tämän mun ruoanlaittoon. Mulla oli äsken tukka näin. Ja sit mä tein tätä ja sit mä katsoin sitä videoa ja sit oli hirveä kaksari. Mua jää ärsyttää. Niin nyt ei pitää, että mulla ei oo sitä kaksaria, kun mulla on tukka näin. Eli mä teen kanannuudeli-mokia. Niin. Mun kokkiohjelma. Mä paistan kanasuikaleita. Sitten mä lisäsin sinne pussillisen kopsivihanneksia. Oi kiitos. Ne on niitä, missä on vesikastaniaa. Se on parasta, koska se raksuu syödessä. Sitten siihen tulee soijakastiketta ja tällaista teriyaki-soosia. Tätä laitetaan reilulla kädellä. Tää on tosi hyvää. Niin paistan kanat, lisäsin nää. Sitten laitan noita soosseja. Sitten laitan hinoita. Pähkinät best. Ja sit mä keitän nuudeleita siihen rinnalle. Ja sit kun ne nuudelit on valmiit ja nää on valmiit ja siellä on soosit, niin mä kaadan ne nuudelit tonne pukkiin. Ja sit se on niinku siinä. Mikä yhdistetään ei joku kuin aikakausi? Henriksen joku seurusteli. Samalla keikalla on kaverittaa esiin, mutta kuoli samana vuonna. Ja sama ikäisenä. Piti juuri tarvitsen 2 viikkoa vaan oli väliin. Jaa. Businessman there, drink my wine, come and pick my earth. No one ever owned the mud, nobody under this world. It's not really happening. Ruokas valmis. Siinä ne nyt sit ois. Hyvä ruokahalli. Onko hyviä? Yes. Success. Nyt me katsotaan elokuvaa nimeltä K-Pax. Ei pudonnut lavaan. Onko siitä videomateriaalia? No ehkä en jaksa availekin. Voitko avata? Mä haluan nähdä. En mäkään olla lavaa ollut, kun mä niin kapea, että sit on ihmisiä pudonnut. K-Pax oli ihan ok. Sanoisin 3,5/5. Joo. Kello on 10:30. On vähän väsyttäis. Sitten tänne on mustavalkoinen. Miki! Mitä se sanoo se Mikki-hiiri siinä South Parkissa? Niin sä kuvaat. Mitä se sanoo? Ainakin, että
If you wanna be famous, you gotta wear purity rings. Hey, shut the fuck up. Shut the fuck up! Shut the fuck up! If you want some sex to little kids, you gotta go here. Oh, paras juttu. Shut the fuck up. Shut the fuck up! Shut the fuck up! Oh, en minä tätä voi laittaa kyllä siihen videoon. On nyt katsottu varmaan puoli tuntia tuota. Mä raportoin. Niin, about puoli tuntia katsottu tuota CS-telkkarista. Siis kun tyypit pelaa videopeliä, kilpaa. Mä en saa kuvailla tätä tämän paremmin. Mitäs tykkäätte mutta tästä? Onko ainoa, joka tekee tukkaan tällaisia upeita luomuksia samalla kun katsoo telkkaria tai jotain? Mut joo, tällainen villi lauantai-ilta täällä. Jos mä näytän vähän. En näytä sinua, kun näytän noin. Siellä ne kuule nyt pelailee. Ai niin, tämä jäi vähän tältä iltaa. Check. Miko imuroi. Check. Ostin yövoiteen itse asiassa. Unohdin kuvata se videolla. Päiväkuina videona. Check. Nyt laittaa kellon optimistina huomenna 9 soimaan. Siihen on aikaa 8 tuntia 22 minuuttia. Kuulostaa hyvältä. Niin, hyvää yötä. Me katsotaan vähän pädiltä vielä jotain taikatemppuja YouTubesta vissiin. Laitetaan jouluvalot täältäkin pois. Ei oo jouluvalo, talvivalo.